syöksylaskulla trampoliparkkiin. Tervetuloa jälleen tänne Trampoliparkin YouTube-kanavalle. Pitkästä aikaa päästään jälleen kuvaamaan uutta videota. Ja tällä kertaa meillä on jälleen mysteerilaatikko, mysteeriboksi täällä mukana, jossa on erikoisia temppuja, joita me tullaan Lukan kanssa tekemään tuonne vaahtomuovi altaalle. Joten pidemmittä puheitta, eiköhän mennä alueelle ja käydään hieman sääntöjä läpi ennen kuin aloittaa peli. No niin, nyt ollaan päästy tänne vaahtomuovi altaalle ja olympiatrampoille. Ja säännöt tulevat olemaan seuraavanlaiset. Eli vuorotellen Lukan kanssa tullaan nappaamaan tää. Yksi temppu. Kaikki temput tulee olemaan vähän erikoisempia, että ei ole esimerkiksi tuplabäkki tai vastaavaa, vaan sinne on koitettu semmoista pienen pientä maustetta laittaa. Joka tempussa on kaksi yritystä ja loppujen lopuksi tullaan katsomaan, kumpi meistä on onnistunut useammassa tempussa ja vähemmällä yrityksellä. Eli tokalla yrityksellä saat vain puolikkaan pisteen ja ekalla yrityksellä saat kokonaisen pisteen. Ja se kummalla on vähemmän pisteitä sitten loppujen lopuksi, niin tullaan rankaisemaan kammottavalla tavalla. Miltä tuntuu pitkästä aikaa? Ihan hyvältä. Kiva taas pitkästä aikaa päästä vähän kuvailemaan ja mä en osaa uusi. Ei, jatka vaan! Katsotaan vähän millaisia temppuja tuon. Mä en tiedä yhtään ja eikö lähdetä tekemään. Minä olen suunnitellut kaiken. Mä joskus tein nuo temput, tai siis kirjoitin ne ylös, niin mä en muista enää, että mitä siellä on, mutta ehkä se on yllätys itsellenikin sitten. Yes. KPS. Ja minä voitin, eli... Joo, sä aloitat. Se ei ole jees, mutta... Mä meinasin antaa vahingossa niinku klikkiäkin. Okei, katsotaan. X in full out. Ois niinku temppuna. Mikä se niinku? Ois niinku... niinku backki. Joo, X. X. Ja sitten fulli ulo. Ai niinku näin. Niin, niinku tupla backki. Ekassa backerissä X, outti ja tokassa fulli. Lähdetään kokeilemaan. Mitä? No joo! Sä olit kunnossa semmosena X-nä se koko ekan backeri. Ai, ensimmäisellä meni. Yes. Meni ihan okosti ja tuli siellä uusi temppu. Kyllä. Onko se sitten olet? No on ja sulle tuli ekaa piste sieltä. Nyt vähän jännittää. Mä toivon, että näissä olisi pikkusen haastetta, mutta... What can you do? Tämä. Round of in full out. Jämmittelyä. Joo. Piti kyllä pyörinyt ihan kunnolla. En laske. Oho. Mä koitan toisen kerran. No nyt oli hyvä. Nyt oli parempi. Tosi hyvä. Ei mennyt ekalla. Niin, puolikkaalla pisteellä mennään. Ei se mitään. Coca-Cola sivuttain voltti. Tää voi olla kyllä semmonen, että tämä veikkaus Lukaa kyllä saa. Mä oon veteen tehnyt tän joskus. No niin. Huuhui, mikä salli. Nätti Coca-Cola pullo. Yes. Toinen piste. Katsotaan mitä sieltä tulee. Jännitys on rapiseva. Miksi mulle tuli nää kaikki? Makako in back out? Mä toivon, että me oltais nähty Lukalta näitä, mutta... Vitsi, se vähän lähtee kääntymään, mä en tiedä. Kun se niinku meni, mutta siinä lopussa kääntyi. No mitä sanoo Lukaa? Kyllä mä lasken sen. Se oli ihan ok. Mut katsojat voi kans laittaa tonne, että laskisitteko ite ton. Laittakaa kommenttia, että oisko ollut.
Jos ei, niin mä teen sitä paremmin seuraavalla videolla ihan vaan teille. Vastaan niihin kommentteihin. Tän kattoo, mikäs tässä on. Flash Half in. Oota. Mikä tää on? Tässä mulla ei ollut mitään hajua, että miten tää niinku temppu pitäis kirjoittaa. Se lähtee taaksepäin. Joo. Teet niinku backerin flash outilla. Joo. Silleen, että sinä backerin aikana käännät 180 astetta. Joo, voltti. Ja toinen jalka. Niin potkaset niinku flashin taaksepäin. Joo. Et siinä vähän niinku tekis fronttiin flashin. Niin. Siinä on niinku kaksi flashkickiä ja... Tää voi olla vähän vaikeampi. Mä vähän koitan nyt miettiä mitä. Joo. Jep, mä en oo ihan varma miten tää pitäis oikein tehdä. Mä en tee kummalla jalalla pitäis tehdä se eka potku, mutta kokeilemalla selvii. Lähdetään tekee. En tiedä ihan oikein. Niin, en mäkään tiedä. Katsotaan nauhalta. Replay! Replay! Voltti satasen niin. Siitä puuttu puolikas kierre. Ai. Onneksi katsottiin maalikamera. No niin, ois pitänyt lukea tarkemmin. Mm-hmm. Mutta jos mä saan tän nyt, niin eikö onks puoli pistettä? Oh. Mä yritin saa siihen sitä. Mä en tiedä, tuliko sitä toista potkua. Jos en pysty itse tekemään parempaa, niin sit se hyväksytään. Eli koitatko sä tota kanssa? Mä koitan sitä kans. Ei! Jep, sitä ei ole mahdollisuutta tehdä paremmin. Luka sai puolikkaan pisteen. Nyt on 2,5 pistettä. Kyllä, kyllä. Sitten on puolitoista. Otetaan. Tää on paha, tää on tosi tekninen. D-leg-tupla. Varmaan ei vielä ihan... Mä lähden aina twistaamaan, mulla tulee niinku D-leg twist D-leg. Eikä D-leg. Mutta... Sieltä tuli. Mä en tiedä miten tuo pitää. Jos Johannes näkee tän, niin kerro miten se tehdään. Okei. Siis tää on vaikee, mut mä teen sen uudestaan. Pavukkaa, se on siinä. Ei. En kuullut yleisestä jippii huutoja, joten epäilykseni on suuri. Tämä temppu oli farssi. Ei pisteen pistettä. Mitä mun pitää sanoa ihan? Se on sinun vuoro. Okei. Kato taas. Ja se on... Half unwind in back out. No tän mä haluun nähdä. Eli... mä niinku käännän takaisinpäin jotenkin siinä. Tuo jotenkin noin jalat tuolla. Apua, ei oo mitään haimaa. Ei, se oli... Ei, se oli fulli. Lähdekö mä jotenkin taaksepäin? Ei. Okei, sinne päin jo. Siis Luka niinku käytännössä teki se, että siinä, niinku, jos teoriassa ajatellaan, niin siinä oli puolikas kierros ja kääntyi takaisin. Mutta Luka teki ne twistit ennen koko sitä volttia. Mä tein ne siinä niinku voltin aikana ne molemmat puolikkaan. Niin... en minä tiedä mikä se oli. Half unwind late flip. Tää on joku mun ihan oma. Jep. Okei, lähdetään koittaa. Mä en tiedä yhtään miten tää menee, mutta toivotaan, että onnistuu. Räjäytä mun mieli! Mitä? Yes. Mitä? Mitä? Miten ei voi osata sitä temppua trampalla ja tekee sen tuplana tuossa? Miten? Voi vitsi! Voi! Luka ei saa harjoitella näitä temppuja enää yhtään. Niin se vaan on. Double in front out. Tääkin on kyllä niinku hämärä. Mutta ei välttämättä mikään mahoa. Ai, se tuli sieltä jo. Se tuntui niin hyvältä, niin oli pakko. No niin. Se on siinä, se on yksi piste. Ching ching! Jes, mä otan tän. Ja siellähän on X in duppur. Eli jos mä oikein täysin, niin mä oon kai tämmöisessä X-asennossa. Ja lähden taaksepäin tekeen kaksi kierrettä.
Tuplavoltti. Ei kohdistunut. Tässä pitäis lukea out vielä. Oi, et mä tein back in action ja tuppu 2. Ei, ei. Oikeesti kyllä se on ollut tää action duppulu. Mitä? Ei, se oli trippla! Ei. Miten on mahdollista? Yhden kierteen vielä enemmän. What? Luka on oppinut tässä tauon aikana myös twistaamaan. Vahinko tripploja tulee. Mä oon kauheasti ees oikein tehnyt mistään, paitsi aina silloin tälleen, mutta no näköjään. Se on kato se salitreeni, se on kasvattanut lihaksia, niin twisti kyllä lähtee. Teija triplataan! Olihan! Ei. Sieltä tuli ensimmäinen nolla piste! Ei trippla se oli. Tai jotenkin niinku... Mä en tiedä, toi jotenkin toi X vetää ihan niinku... Ihan mun aivot solmuu. Tiettekö mikä muu vetää teidän aivot solmuu? No tietysti Trampolin Parkin uudet punaiset Red Edition hupparit! Löytyy Trampolin Parkeista. Käykää hakee omanne. Pau. Täysin ennalta suunnittelematon mainos. 40€ ei oo paha hintaset. Ja pistäkää kommentti, jos te haluaisitte joskus vaikka multa joku oma huppari, ei ikinä tiedä. Never know. Luka Limited Edition. Luka Jousi. Duplay out eteenpäin. Lötkö tupla. Tää on tämmönen muikkutupla. Okei. Okay. Entäs kattoo miltä muikkutupa näyttää. Se on hyväksytty, se oli siinä. Niin siinä vaan pääs käymään, että Luka vei tämän mittelön. Mutta tää oli erittäin hauska tehdä. Näitä me voitais tehdä paljon useammin. Mutta tosiaan, Luka, onnittelut voitosta. Hum. Kiitos. Ja nyt minua rangaistaan. Pahasti. Hei, kiitos, että jaksoit katsoa videon tänne saakka. Kommentoi alapuolelle, jos haluaisit lisää videoita, niin koitetaan kuvata niitä nyt mahdollisimman paljon tässä ennen kesää. Ja nyt on mentävä rangaistuksen pari. Mä joudun syömään ton pikku sitruunan kuorineen. Tää on hyvä. Se on editti Allu täällä, morjesta. Huomattiin tuossa, että laskettiin tosiaan pisteet väärin. Peli onkin tasan 3,5-3,5 molemmilla, mulla ja Lukalla. Joten tämä vaatii ehdottomasti revanssia. Joten nyt kommentoi tuonne alapuolelle, että minkälaisia temppuja laitetaan seuraavaan laatikkoon. Niin nyt katsotaan, kumpi oikeasti voittaa tämän pelin. Ja hei, tuu hyppimään. Nyt on talvilomaa. Tuu hyppiin.